Onko yritys liikaa paikallaan? Miten saada vauhtia? Lataa tästä maailman paras strategian one pager template. Ollaan Erdigossa fasilitoitu strategiatöitä parissa sadassa prosessissa ja kehitetty tätä strategiasivua vuosia versio versiolta. Lataa tämä kaunis uusin PowerPointti ja kirjoita sinne sun nykystrategia ensiksi. Paljastaa heti pehmeät kohdat. Sitten voit parantaa sitä muiden kanssa. Mukana myös esimerkki ja strategian tilan happotesti. Ihan kettinkisiä yksinkertaisia työkaluja. Ilman hyvää ja kirkasta strategiaa ei yritys lennä. Laita strategia tulille. Nähdään.